Käyttöliittymän kauniiden ja epätoivoisten suosikkisovelluksesta, tarinalliset puitteet keskiaikaisesta kuningaskunnasta ja kuolemattomuuden kirous. Reins istuttaa sinut kruunupään pallille ja kiikuttaa eteesi kaikenkarvaisia kansalaisia, joiden huolta sinun pitäisi kuunnella. Lopulta teet päätöksen pyyhkäisemällä henkilön vasemmalle tai oikealle. Tuomiot vaikuttavat kuningaskunnan eri osa-alueisiin ja näitä kuvastavien mittareiden yltäessä ääripäihinsä on aika laittaa hallinto uusiksi. Tätä prosessia toistetaan vuosituhanten läpi. Pelin huumori syntyy hahmoista. Pyöveli haluaisi vain halailla, ruukulla on mysteerinen toive ja koira on aina saatana. No, paitsi silloin kun koira on koira, mutta se on enemmän poikkeus sääntöön. Pelimekaniikoillakin leikitään. Päätösten lisäksi pyyhkiminen soveltuu hyvin myös first person dungeon crawleihin ja miekkailuun. Puhumattakaan tapauksesta, jolloin noidan love potionit muuttivat pelin kokonaan Tinderiksi. Päivityksiä peli on saanut tasaisesti. Tätä jaksoa varten palasin pitkästä aikaa valtaistuimelle ja pääsin todistamaan ensimmäistä kertaa kahden pulun väittelyä toistensa syntyperästä, valheellisista uutisista ja tunteiden ilmaisemisesta yksisanaisesti. Mihinkä lie tuollakin viitattiin? Reins on siis hulvaton tapaus niin mobiililaitteelle kuin PC:llekin. Miltähän alustalta seuraava peli löytyy? Kiitoksia, Julius. Mä oon Lefa ja hauskimmat pelit, sellaiset pelit, jotka on saanut ihan oikeasti nauramaan ja hersyvästi vielä nauramaan, on varmasti Portal 2, Jazzpunk ja ehdottomasti Bulletstorm. Bulletstormissa oli se hyvä puoli, että se ei ottanut itseensä millään tavalla vakavasti, eikä sen pidäkään. Siinä on muun muassa laini, mikä tulee kohtuullisen aikaisin siinä pelissä. You take one move and I'll kill your dicks. Ja päähahmo kyseenalaistaa koko lauseen. Kill our dicks? What the fuck does that even mean? Ja tämmöistä itse viittaavaa huumoria. Toki Portal 2 taas, vaikka se tunnelma on aika synkkä ja se on aika jännittäväkin peli, niin Wheatleyn hahmo taas on aivan mieletön ja jokseenkin vajaa älyinenkin. Steven Merchant tulkitsee Wheatleyn aivan loistavasti ja se toimii todella hienosti. Se kauhun ja huumorin tasapaino, mikä Portal 2 löytyy, on aika erittäin onnistunut. Mut se, mikä mä halusin ottaa päällimmäiseksi tähän, on Jazzpunk. Jos tykkäätte Top Secret-leffasta, Mel Brooksin aivan kreiseistä komedioista tai Hei me lennetään -tyyppisistä pähkähullutteluista, niin Jazzpunk on ehdottomasti sulle. Siinä on niin paljon sisäistä viitettä jo itseensä, se menee niin kuin metatasolle ja se viittaa kaikkeen mahdolliseen aina 50-luvun dekkarisarjoista ja Batman-tyylisestä agenttisekoilusta retrofuturistiseen. Sitä on tosi vaikea kuvailla. Mutta mä nauroin aivan vääränä, kun sitä pelasin. Ja kun siis pelasin sen läpi. Pelikuvassa on ensimmäinen tehtävä, ja siitäkin tehtävästä löytyy todella paljon. Siis siinä maailmassa on niin paljon sitä tutkittavaa, mutta ei perinteisessä mielessä, vaan tuolta löytyy niin paljon kaikenlaisia viitteitä popkulttuuriin ja leffoihin ja muihin peleihin, agenttisarjiksiin, agenttidekkarisarjoihin, siis ihan novelleihin, ja musiikkiin, ja kaikki saa osansa. Ehdottomasti suosittelen Jazzpunkia kokeiltavaksi. Ei mulla ole tässä kummempaa, tämä meni vapaalla kädellä niin sanotusti tänään. Mun nimi on Lefa. Annetaan tästä Jacobin jatkaa. Okay, I love you, bye-bye. Can I interest you in a stick of gum? Huh?
my eyes. For 1,000 years, the battle has been waged, with only the bravery of the Grand Wizard to protect his human followers. But even though the Wizard King is so undeniably cool, the Drow Elf armies continue their attacks. They seek the human's most treasured relic, the Stick of Truth. But the tides of war soon to change, as news of a new kid spreads throughout the land. In order to save the humans, the Grand Wizard must get to the new kid, before the Drow Elf can manipulate his man, and use him to take the sacred relic from human hands. For whomever controls the stick, controls the universe. Kiitokset Julle Juliukselle ja Lefa Leifsonille. Jakeista tässä jatkaa loppuun ja jatkan surullisella aloituksella ja päätän huonoon keskitysleirivitsiin. PC-pelaajille ei pääsääntöisesti tehdä pelejä sillä silmällä, että pitäisi nauraa vedet silmissä samalla tavalla kuin hullun hauskoja crazy-komedioita katsoessa. Crazy-komedialla tarkoitan siis Monty Pythonin ja Mel Brooksin tuottamia elokuvia tai sen tyyppisiä. Kyllähän pelejä pelatessa tulee naureskeltua. Yleensä se tapahtuu kuitenkin jonkin koomiseksi kevennykseksi tarkoitetun hahmon tai niin sanotun pääsiäisyllätyksen takia. Sitten kauppojen hyllylle saapuukin Trey Parkerin ja Matt Stonein käsikirjoittama peli, joka yhdistelee seikkailupelien tarinankuljetusta ja Japaniasta kotoisin olevia vuoropohjaisten roolipelien ominaisuuksia. Mikä olisikaan parempi myyntivaltti pelille kuin se, että voit pieraista jokaista pelihahmoa päin napin painalluksella? Please take my money. Ja tietenkin se, että pelin nimi on South Park Stick of Truth, eli totuuden tikku. South Parkilla on kyllä yritetty rahasta pelien muodossa yli vuosikymmentä, mutta pelien arvo on jäänyt vain hieman lisenssipelien keskiarvon yläpuolelle. Se on yleensä tapahtunut pierujen ja dildojen ansiosta. Vaikka Doom klooniin tarjottu dildo, joka ampuu toisia dildoja, hymyilyttää, niin se hymyilyttää vain ensimmäisen minuutin ajan. South Park Stick of Truth tarjoaa 2 tuotantokaudellisen verran peli-iloa. Kaikki alkaa, kun naapurustoon muuttaa täysin geneerinen uusi pentu, joka paljastuu aikamoiseksi piereskelijäksi. Hahmoluokaksi pennulle voi valita taistelijan, maakin tai varkaan, mutta huumoriarvoltaan paras kettulija on kuitenkin hahmoluokka juutalainen. Kaikkihan tietää, että ainoa perhejuhla, mikä on surullisempi kuin joulu, on holokausti. Eteläpuiston arki on TV-sarjassa tuttua. Cartman kiusaa kaikkia ja avaruusolioilla on peräänantamaton halu tutkia ihmisiä anaaliluotaimilla. Tajusitteko muuten? Peräänantamaton ja anaaliluotaaminen. No, huvittavahan se vähän on, kun Amerikan keravalle muuttaa uusi pentu, joka osallistuu kulmakuntien larppausleikkiin. Ja larppausleikkien päämajana on Kupakiipin kuningaskunta, eli lyhentänä KKK. Uusi pentu saakin mahdollisuuden leikata superjuutalaisen juutalaisvoimilla palasia kodittomien sekä alaikäisten lapsien esinahasta juutalaisveitsellään. Ja tähän perään voimme lisätä pienen, mutta monotonisen pätkän naurua. Ha ha ha. Juutalaisuuteen liittyvä huumori voisi olla loukkaavaa, ellei se olisi niin laskelmoivaa. Tajuatteko? Juutalaisuus ja laskelmoiva. Ei Eteläpuistossa nyt kuitenkaan mitään kaivonmyrkyttäjiä löydy, mutta kun ollaan kuitenkin idyllisessä perussuomalaisessa fantasiamaailmassa, niin yksi kenttä luonnollisesti sijoittuu perhesuunnittelukeskukseen, eli suomeksi aborttoitujen keskitysleirille. Ja mikään ei ole niin hauskaa kuin kuvitella, miltä Timo Soinin ja Mika Eepelingin painaiset näyttäytyisivät peleissä. Harvoin olen itse käyttänyt yli 40 euroa peliin, joka tarjoaa nuohamatonta peli-iloa 15 tunniksi, ja ollut tyytyväinen ostokseen vielä pelin läppipelaamisen jälkeen. Nuohaaminen ei muuten liity mitenkään juutalaisia piippuihin, vaan siihen pelaajatyyppiin, joka haluaa suorittaa kaikki sivutehtävät ja achievementit, eli tämä pelaaja silloin nuohoaa. Tässä oli siis tällä kertaa meikäläisten mielestä hauskimmat pelit niin kuin vähän aikaan. Jos tämä osa säväytti teitä, niin pistäkää jakoon sosiaalistisissa medioissa ja pistäkää kommenttia, jos semmoisia tulee mieleen.
Se oli jakes tässä ja myöskin Leifin ja Juliuksen puolesta. Kiitos katsomisesta ja palataan. Tai jos keskitysleirihuumoria voi tähän loppuun vielä heittää, niin palamme takaisin. I dodged that. That all you got? Oh my god, it sputters all over again. Okay, look. Try putting your back into it at the last possible moment. Oh, hell yeah. Clyde's your bitch.